Tervetuloa tutustumaan omaa PC-opas-sarjaan, josta on sinulle paljon huvia ja hyötyä. Tämä on hauska ja helppo tapa saada enemmän irti PC:stä, askel askeleelta. Haluatan käyttää hyödyksesi kaikki tietokoneesi mahdollisuudet, kuten hoitaa pankkiasiasi kotoa, juuri silloin, kun sinulle parhaiten sopii. Käyttää internettiä ja löytää tarvitsemasi tiedot nopeasti. Pidä yhteyttä sukulaisiin, tuttaviin ja ystäviin sähköpostilla. Tai vaikkapa varata matka- tai teatteriliput nopeasti ja helposti internetistä. Ota mukava asento. Nyt saat kuulla, kuinka oma PC-opas tekee sinustakin osaavan tietokoneen käyttäjän. Oman PC-oppaan avulla pääset hyötymään kaikista tietokoneesi tarjoamista mahdollisuuksista. Oma PC-opas on helppo tapa oppia. Pian kirjoita tyylikkäitä kirjeitä. Teet laskelmia ja laadit yhteenvedot tuloistasi ja menoistasi. Muokkaat videotasi tai käsittelet kuvia tietokoneen ruudulla. Ajattele, nyt voit helposti ja nopeasti oppia käsittelemään tekstiä, kuvia ja ääntä. Oma PC-opas on ainutlaatuinen yhdistelmä havainnollisia tietokortteja ja CD-romppuja. Hauska ja nopea tapa oppia käyttämään tietokoneesi mahdollisuudet hyödyksesi. Vaihe vaiheelta etenevät tietokortit on suunniteltu nopeuttamaan oppimista. Kaikki ohjeet ovat selkeitä ja yksinkertaisia. Näin helposti suunnittelet vaikkapa kutsukortin. Käynnistä Microsoft Works napauttamalla käynnistä. Valitse ohjelmat ja sen jälkeen Microsoft Works. Kirjoita kutsusi teksti. Korosta haluamisi kohtia vaihtamalla kirjasin tyyppiä, kokoa ja värejä. Mahdollisuudet ovat rajattomat. Valitse sopiva kuva Clip Art liitävalikosta. Aseta kuvan koko kutsuusi sopivaksi. Kun olet tyytyväinen kutsukorttiisi, tallenna se valitsemalla Tallenna arkistoon. Kas niin. Näin helposti opit tämän, vaihe vaiheelta. Ja oma PC-opas auttaa sinua samalla tavalla monessa muussakin asiassa. Tietokortteihin liittyy usein alkuperäinen ohjelmisto, jonka saat CD-rompulla. Kortissa selvitetään selvällä suomella englanninkielisen ohjelmiston salat asennuksesta käyttöohjeisiin. Uskomattoman helppoa! Kun tyttäremme Sofia lähti vaihto-oppilaaksi Yhdysvaltoihin, hän harmitteli, että nyt jää hieno tietokone vaan keräämään pölyä tänne. Mutta minäpä otin selvää eri mahdollisuuksista oppia käyttämään sitä, ja päädyin omaan PC-oppaaseen. Se täytti vaatimukseni siitä, että asiat pitää esitellä selkeästi ja että voin opiskella kotona omaan tahtiini. Nyt vaihdamme Sofian kanssa kuulumisia sähköpostilla monta kertaa viikossa. Kyllä minä epäilinkin, että en hallinnut tietokoneen käyttöä kovin hyvin, mutta kun vävyyni yrittivät neuvoa minua, huomasin, että olin tehnyt aivan yksinkertaisetkin asiat tosi vaikeasti ja monimutkaisesti. Sitten tutustuin omaan PC-oppaaseen ja täytyy sanoa, että olen ollut erittäin tyytyväinen. Askel askeleelta etenevä esitystapa on todella helppo ja tehokas. Tilaa mahtava tervetuloa pakettisi jo tänään. Saat sen erikoishintaan. Kun toimit 8 päivän kuluessa, saat nopean vastaajan lahjan maksutta kaupan päälle. Oma PC-opas on ainutlaatuinen tuote, jonka saat vain meiltä. Turvallisesti. Et sitoudu mihinkään vähimmäisostoihin. Hetkinen vielä. Ylimääräisenä yllätyksenä saat tältä CD:ltä löytyvät klipartit ja valokuvat täysin maksutta. Kokeile niitä heti vaikka palaatimalla persoonallinen kirje. Napauta painiketta maksutta, klipart et valokuvat ja seuraa ohjeita.